Kolttiin varmasti tämä viittaus. Nyt lähdetään liikkeelle. Jussein kaupunginpuoleisella radalla, Pikisilmän merenpuoleisella radalla. Nyt en ihan tänne näe, että mikä on tällä hetkellä tilanne. Tullaan aika lailla rinta rinnan. Kyllä, näyttää siltä, että Jussein on hienokseltaan edellä. Kyllä meni tiukalle ja Pikisilmä vei sitten loppujen lopuksi voiton. Tiesin. No niinhän sinä tiedät, mitä 50 vuotta ollut Poron kanssa tekemisissä. No ei nyt. No minä sen aikaa ollut. Ikäänhän minun Poron kanssa aikana. Kohta lähdetään. Ja sieltä lähdettiin liikkeelle. Marski vastaan Hullu Jussi. Marski kaupungin puolella, Hullu Jussi merenpuoleisella radalla. Ja tästä ei maalialueelta ihan tarkkaan osaa sanoa, että kumpi siellä on johdossa, mutta tasaisesti tullaan tässäkin lähdössä. Marski näyttää vievän voittoa.